No niin, tervepä taas kaikille ja jälleen kerran tervetuloa kanavalle. Nyt on oli vähän teknillisiä murheita ja video sammui välissä. Ja kun minä julkaisen sen sillä lailla, että kaksi videota samana päivänä, taikka sitten koitan kikkailla nämä kaksi videota yhteen, mutta niin. Tämä todennäköisesti on se rakennus, mikä meidän pitäisi päästä kattoon, mutta en ole ihan sata varma. Näitä on täällä saarella. Me ollaan tosiaan Varjakan saaressa nyt, niin näitä on täällä aika paljon. Niin. Kokeilemaan, passaako me avaamme tähän vai pitikö me mennä jonnekin muualle. No niin, palataanpa hetken päästä asiaan. No niin, ei ollut tämä talo. Mäpä siirryn tuonne seuraavalle. Se pitäisi olla 9-talo. Ainakin tuo avaimenperän perusteella. Ja. Tää todennäköisesti se on silloin sillä lailla, että jos tuo oli 1, niin kokonaan toisesta päästä polkua löytyy 9-talo. Mutta ei kai siinä mitään. Minä lähdetään sinne asti ja katsotaan. Sitähän se menee. Tässä pitäisi olla kyllä jälkiä sitä varten, että olisiko tuo. Kyllä se on kuule tämä se polku. Jos tuolla polun päässä numerot isonee, niin sitten me ollaan oikealla suunnalla. Mutta no joo. Mulla tosiaan äsken semmonen töppi sattu tuossa. Mä kerkesin monta kertaa laittaa pauselle ja videoja tätä juttua ja sitten onnistuin ihan itse katkaiseen tuo videoin, niin katsotaan miten tämä homma edistyy, että mikä on sitten tosiaan lopputulos tämän homman kanssa, että saanko minä yhdistettyä ne kaksi videota yhteen vai julkaisenko sitten vaan kylmän viiliästi ne sillä lailla, että ne on sitten erillisenä videoina. Mutta joo, nämä talot tässä, niin oletus on näin, että nämä on ollut alun perin niitä sahan työntekijöiden asuntoja, niille tehtyjä asuntoja. Nämä on kaikki nyt minun käsittääkseni yksityisomistuksessa tai ainakin siirtymässä yksityisomistukseen ihan justiinsa. Tämä tarkoittaa sitä, että näitähän ei tietenkään sisältä mennä kuvaamaan. Että tämä olisikin ollut jokseenkin täydellinen tarina, jos tästä olisi saanut valtavan määrä näytettävää, jos kaikki nämä olisi ollut, että nämä olisi päässyt videoimaan. Mutta että nyt näyttää vähän siltä, että me kuvataan tuo polun päässä oleva 9-talo ja siitä tämä homma sitten edistyy. Siellä olisi tuolla saaren päässä vielä aika kaukanakin tästä niin paloasema, mutta sinnekään me ei päästä sisälle, niin aika lailla selkeästi se menee sitten sillä lailla, että no niin, katsotaan, mutta minä vähän epäilen, että tässä lämpötilassa ja näillä kamppeilla niin menee ehkä selviyt takaisin tuosta lossioperaatiosta vielä, jos ei sielläkään käveleskelemässä. Joo. Teikä, tämä täällä on hienoa kyllä. Varmaan vielä hienompaa olisi, jos ei olisi niitä punkkeja täällä. Niin kuin nuo sanoo, että tämä on täynnä punkkeja tämä koko paikka. Tapa hienon näköisiä rakennuksia. Kattokaapa noita pylyväitäkin näissä. Niin tässä on sitä 1800-luvun tai 1900-luvun alun tyyliä aika rutkasti. Osa näistä on ihan hyvässä kunnossakin näistä rakennuksista, että ilmeisesti kun nämä on siirtynyt yksityisomistukseen, niin näitä on sitten väki täällä remontoinut. Että sillä lailla. Joo.
oli tosiaan, oho, mennään mennä silmälleen tuossa juurikossa, juuria kasvaa polun yli. Eihän meikäläinen pysy pystyssä. Tää on kasitalo. Niin on. Seuraavasta talosta niin päästään sitten, hyikö, loppuu ääni taas kesken. Seuraavassa talossa päästään sitten tekee oikein sisältä tarina. Toivottavasti nuo nyt nuo avaimet passaa, mitkä mulla on. On siinä ollut, on täällä ollut enämpikin näitä rakennuksia, mutta että ei niistä ole kuin pohjia enää jäljellä. Ja tuota sillä lailla. Huhhuh. Alkaa jo arkailla tuon pausille laittamisen kanssa, mutta että nyt kun loppu nuo rakennukset tuosta, niin minun käsittääkseni tätä polkua on jo jonkun matkaa, että ennen kuin saavutaan sille ysitalolle, niin. Minäpä pestän tästä raunion kohdalta pauselle ja jatketaan, kun päästään sinne taloille. No niin. Nyt pitäisi olla oikea pirtti. Ainakin uskoisin näin. Että tämä on se ysitalo, joka on vielä tosiaan Oulun kaupungin omistama. Ja myynnissähän tämäkin on, että joka aiheesta on kiinnostunut. Tai en minä tiedä, milloin tämä julkaissaan tämä video. Sitten me ei ole ihan varma, että milloin me pääsee tämän videon julkaiseen. Mutta se, että tämä oli muistaakseni jonnekin elokuun puoliväliin asti ainakin, niin huutokaupat.comissa myytävänä tämä paikka ja sitä rataa, että jolla tämmöinen kiinnostaa, niin ei muuta kuin sieltä vaan pirti ostoo. Mutta tämmöinen paikka. Ja mitäs tuolla on? Ulkohuussi. Näkyy olla. Huihai. Näinhän me päässä kattoon, kun siihen on joku naulannut tuommoiset lauat ristiin oven päälle. Tämä kätevän näköinen koppi se on tuokin. Tuolla näkyy sitten, että tuosta on päässyt ranta. Ja tämä on tämän näköinen. Minäpä kävelen ensin tämän rakennuksen ympäri. Ja katsotaan sitten, että mitä me täältä löydetään, kun päässään sisälle. Mutta avaimet antuvat matkaa ja sanovat, että otan vielä akkuporakone ja kärkisarjan öljyä, että tässäkin, vaikka tämä on tämän näinkin vaikean takana, että ei niinkö yhtäkkiä voisi kuvitella, että tämmöiseen eksyy vandaalit, niin täälläkin on käyty jotakin särkemässä, niin sanovat tuossa, että täällä voi olla, että täällä on työntekijä käynyt vetämässä sitten ovi ja lukko. Helekatti. Hyyko on kuuma. Ei harmaanta aavistusta, tai no oikeastaan on, että tuossa rannassa kun oltiin, niin siellä oli 24 lämmintä ja ei yhtään tiedä paljon kuin täällä mettän keskellä on, mutta että kyllä täytyy sanoa, että kyllä hyvin tarkenee, ei voi muuta sanoa. Joo, näin. Tää saattaa olla kaksipäinen talo. Se on tuosta on joku kopsinut, näkyy ikkunat rikki. Ja mennyt sisälle. Joo. Mennäänpä tämä pirtti kokonaan ympäri ja käydään tuolla toisessa päässä sitten vielä. Tai mennään sieltä ensin sisälle. Mulla on niinku kahdet avaimet ja vähän oletan, että tänne pääsee sitten että on niin molemmista päistä pitää mennä sisälle. Ja onko sitten niin vielä, että täällä on erikseen vielä sisäänkäyntikellari. Tässä on niin B-rappu. Aika rujon näköinen B-rapuksi, eikö vai? No, niinhän ne yleensä ruukaa olla. Kuulemma, isot paikkerit. Täällä on henkselit. Huhhuh.
risti sen rinnan päälle. Hyykö on kuuma. Mutta. Eipä siinä niin. Tää kikkua rappuset ylös ja kokeilla tuosta lukosta ensin, että miten tuon kanssa käypi. On tällä näkyy kuljettu ennenkin. Ja miksipä ei olisiko, niin kuin sanottu, niin tämä myynnissä tämä systeemi, niin, täällähän on kattoja käynyt ja kulukijoita. Hui hai. Jopa vaan hetkeksi aikaa pauselle. No niin. Lukko saatiin irti ja nyt mennään sisälle. Huhhuh. No mutta täällähän on viili. Se mulle passaa kyllä. Oikein hyvin. Pannaanpa tuosta vähän valoja päälle. Noin, niin nähdään jotakin muutakin kuin pimiä. Joo. Tämä on joku. Oliko niin, että tämä oli tämmöinen niin sanottu virkamiesten asuntola? Ollut silloin aikoina, kun tämä on ollut käyttökunnossa. Kätevän näköistä seinäpaperia ja tämä on varmaan jotakin myöhempää ajankohtaa. Niin, no en tiedä. Jos tämä on tyhjentynyt joskus 20-30-luvun taitteessa, niin nämä saattaa olla nämäkin seinäpaperit, niin sieltä 30-luvulta ja tuo alempi vielä jostakin kauempaa. Et sillä lailla. Mulla ei ole ihan tarkkaa käsitystä siitä, että mihin tätä muuhun on käytetty, mutta että näyttäisi vähän, että katto täällä on jo päästänyt läpi. Ettei tämä ihan riimaa kyllä tämä pirtti. Kyllä täällä tietenkin jotakin muutakin on ollut, kun ei nuo seinähommat ole kyllä siltä ajalta, kun tämä on tuo. Tai en minä nyt tiedä. Tolokun pönttöuuni. Tuossa on ainakin yksi, jos ei kaksi jatkoa enämpi kuin mitä normaalisti. Ja. Tämähän vaan jatkuu ja jatkuu. Siinä on tuommoinen hellasysteemi ja leiviuuni. Joku sit on vähän teutaroinutkin. Mitäs täällä? Tästähän me äsken tultiin. Tuosta pääsee yläkertaan. Kyllä tää on tiedä, koko matkalta tuon näköinen. Tuo on näkö pystylauotus tuolla. Onkohan tämä edes hirsitalo? Tai siis niin. Kyllä kai tämä ikäisen talon pitäisi olla hirsitalo ihan luontoja, mutta niin. Mutta. Se, että ihmettelen tuota pystylauotusta. Jaffas. Late oranges, product of Israel. No niin. Siinä on muuten, toki on varmaan jotakin 50-lukua tuon nojaa tuolle. Noista en osaa sanoa noista muista vehkeistä. Täällä on ollut joku muovitukset ikkunoissa, mikähän nujen tarkoitus. No niin, ja siitä päästään kellariin. Sielläkin me käydään jonkun ajan päästä. Ja niin. Sitä rataa. Täällä on toinen keittiö. Täällähän on. Täällä on oikein matot lattiassa. Kyllä se on kuule tuo pystylauva tuossa alkuperäinen, mutta niin, tuosta on vaan nypitty nuo pahavit päältä pois. Ja taas on tuommoinen hyvän kokoinen pönttöuoni. Tuo ei ehkä ihan niin isolle kuin tuo toinen tuo. Ja komia tuommoinen kori. Tuo ei ole kyllä välttämättä niin vanha kuin tämä kaikki muu täällä. Mutta sillä lailla. On täällä jotakin toimintaa täytynyt olla myöhempinä aikoina. Tässä koittaa muistaa tuon kameran kanssa, ettei oikein nopeasti liikahtele, niin kerkiä, että nähdäkin mitä täällä on. Ei mene aivan häneksi tämä homma. Tuossa on se ikkunahomma. Siitä on joku kosauttanut lasin pois. Että sillä lailla. Tämän takia, kun hän nyt sanoo, että näitä on rumia. Me ollaan nyt tässä näin. Joo. On täällä vähän viileämpi täällä sisällä kuin mitä ulkona. Osaisi olla kyllä melko lämmin tuolla kartanolla.
Joo. Tuolla on jotakin kirjoituksiakin seinissä. Onkohan nuo jo siltä ajalta, kun tätä on rakenneltu? Käännäpä tuolla nuo ja katsot, ei sen näe tuossa kamerassa oikein kunnolla. Ei näy oikein kamerassa kunnolla. Lipastu. Toki on vähän kyllä sen näköinen, että tuo ei ole niin vanha kuin tämä itse pirkki. Joo. Kauheastihan täällä ei sitä vanhaa esineistöä ainakaan vielä ole tullut vastaan, mutta että ei sitä tii. Siitä ripulla. Ei tulekaan ihan uusulla. Eikös ne ole nykyään peltipurkissa kaikki? Täällä ollaan eteisessä. Ja eteisessä on tämmönen, mitä täällä? Täällä on niin kuin jotakin ketjunpätkiä, eli ketjuliitoksia ja joku akselinpätkä vai liekko poraanterää. Ja onhan tässä vaikka mitä. Mie ei oikein viittisi työntää tuonne kättäkö. Tuossa on noita hämähäkin seittejä vaikka millään mitalla. Ja niin päin pois, niin mie en tiedä, että onko siellä sitten niitä kuuluisia punkkejakin kyytille tulossa. Tuossa on kamaa, komeroa ja ei muuten ollutkaan komeroa. Se menee tuonne. Mutta tuota, on täällä joku jotakin remonttia korjaamatta. Täällä on tuota niin maalipytty ja nuotuskin on kauhean vanha. Tää voihan nuokin olla vaikka 70-luvulta. En tiedä. Lasin silippu on lattia täysin. No se nyt ei yllätä, kun yksin jätetään pirtti, niin aina löytyy joku, joka särkee jotakin. Ja tämäkin lasi on semmoista, että tämä ei ole mitään uutta lasia. Tämä on hyvin ohutta. Kun nykylasihan on semmoista 3 millistä. Ja tuo on paljon ohuempaa, että tuo on, saattaa olla, että tuokin on jostakin sieltä menneiltä vuosilta. Tuo homma. No niin. Käytiin kyllä jo tässä. Kyllä me muuten käytiin. Niin on. Täällä on vähän taideteoksiakin. Onkohan joku ihan itse tehnyt? Otetaanpa nämäkin videolle. On se ainakin tuommoiseen pohjaan liimattu. Että en nyt olisi yhtään hämmästynyt, vaikka olisi itse tekosiakin. Ja edelleenkin tuota samaa pystylauotusta ja rivettä välissä. En osaa sanoa, että voisiko tämä olla sitten niin, että tämä on koko talonin lauasta tehty. Tuskin nämä ei oikeastaan vähän niin kuin tarkastella. Kyllä nämä on kuule hirttä. Aivan. Tämä on yllätys. Tämä on pystyhirsitalo. No niin, jos eilen kuoli, niin ei tätäkään nähen. Tämmöistä ei ole tullut ennen missään vastaan. Ei koskaan ennen ole missään nähnyt, että olisi pystyhirjestä tehty talo, mutta tämä on. Äänti siihen malliin, että ei tuo mitään lautaa ollut. Oi voi, no niin. No hyvä, että tämmöisenkin näki. Mitäpä kattoon tältä päästä ensin tuonne vinttiin, että mitä siellä. Komia portaat. Ja komia kaariikkuna. Se taisi olla tuonne alas puonut se lasi tuosta. Muuten viimeisen päälle hienoa kaikki nämä. Niin kuin tuommoisenkin. Kuka tänä päivänä alkaa tekemään käsitöissä tämmöisiä talopannukkia. On hienoa. Ja tullut vissiin varaa karmit tuommoiseen, mutta mitä on noita pikkuikkunoita tähän käytävälle. Katsotaanpa mitä täältä näin. Täällä on vielä pahavit seinissä. Joo. Tää on niin kuin enempi alkuperäisessä asussaan tämä yläkerta. Tästä täältä löytyy.
Tämä on joku varastokomero ollut. Aika fiksussa kunnossa. Noista täytyy sanoa noista ikkunoista, että nuo on minusta hienoja. Tuollainen kaariklasi. Ja kattokaappa, niin ei tämäkään peti ihan uusolle. Siinä on tuo varmaan niitä kaikkein vanhimpia puurunkoisia hetekkasysteemejä ja siinä päällä tuommoinen matressi tai miksi nyt on sanottu. Komia kaappi. Taitaa olla jonkun itse tekemä. Se voi hyvinkin olla paljon mahdollista. On tämä vähän semmoinen sen näköinen laitos, että tätä ei ole kukaan kyllä niin mistään paikallisesta Ikeasta hakenut. Ruuvi kiinni, liitoksia ja kaikkea semmoista. Ihan fiksun näköinen homma. No niin. Sitten on tämmönen näin. Nämä on varmaan erillisiä asuntoja, niin kuin on ollutkin. Tässä on ollut seuraavalle asunnolle vaatekomero ja olohuone ja tai makuuhuone ihan miten päin vai. Olisiko näissä jossakin lohta jouluksi? Mutta kannet on kavonnut. Pan Amerikanin mainos. Toki me eppäilen, olisiko tuossa kauneus ja terveys, 67 vuotta. No mennään nyt vaikka sillä sitten, että täällä on vielä jotakin toimintaa 60-luvulla ollut. Huhhuh. Joo. Tää menee nyt kyllä sillä lailla, että me joudutaan sitten kiertään tuolta toista kautta takaisin ja yläkertaan, että nämä on niin kuin kaksi erillistä päätyä näköjään. Tämä loppu tähän ja me ei olla tätä kauempana vielä liikkeellä, että siellä on toinen pääty ja kellari meillä ihmeteltäväksi. Kastori hella. Joo. No niinhän se lukkee tuossa kannassakin. Joo. No niin. Sittenhän me lähdetään takaisin. Nyt alkaa kyllä termostaattio pikkuhiljaa naputtaa, että olin varautunut kaiken maailman punkkisotahan ja mennä muuhun semmoiseen, niin ei oikein meinaa tuota tarkenee vähän liiankin hyvin näissä tämmöisessä kamppeissa, oli sitten sisällä eli ulkona. Vielä pitäisi hengissä selvitä tuonne toiseen päähän saarta, niin ja siihen lossille ja sitten tietenkin lossilla yli tuosta. Pitäisikö mä käydä tuolla kellarissa viimeiseksi? Niinhän me tietenkin tehdään. Onko tuo Högforssi? Hoosin ainakin vissiin jonkun tuossa keskellä. Et jos se nyt sitten on vaikka sitten. Ja. Heija. Jos sitten vaikka. Tälläkin on muuten hienoa tapettia. Tuokin on varmaan sitä ihan viime vuosisaan alusta. Sitten on joku nyppinyt noita papereita pois päältä, niin päässään näkemään, että minkälaista kuvioa on ollut silloin joskus. Ei paha, saattaisi huolia vaikka omaan pirtin seinään tuommoista. No niin. Sitten tuosta tuolta. Kyllä ne on kuule. Pystyhirrestä tehty tämä paikka. Aika yllättävä homma. Kieltämättä täytyy sanoa, että no mennäänpä vaikka tätä kautta sitten. Kieltämättä täytyy sanoa, että täällä kyllä niinkö täällä yläkerrassakin on aivan tarpeellisen lämmin. Ui hai. Tässä on taas joku varasto. Siinä on jäänyt pinnasänkykin.
taitaa olla tuonkin sängyn asukas, niin kasvanut tähän mennessä jo melko lailla isoksi. Joo. Että sillä lailla. Ja kaari-ikkunoita. Joo, minä tuossa äsken katon, kun piti vähän pistää pausellekin, kun katon, että mikä juoksee lippalakin lippaa menemään, niin punkki. Siitä piti tehdä vaino ja sen saman tien. Ensimmäinen on pyydystetty. Täällä on tämän näköistä. Kyllä. Katto, siitä on ainakin jossakin vaiheessa vuotanut. Tuosta on antanut periksi. Että jos tämä meinaa säilyä tämän rakennuksen, niin kattoremontti on varmaan ihan justiin ees. Täällä on vähän matalampia noita pönttöuuneja. Joo. Tämmönen. Täällä on tuommoinen hella, että näitä on vähän enempikin tullut vastaan. Högforsi. Tuommoinen pikkunen hella. Mutta tuosta puuttuu muuten se vesisäiliö. Vai onkohan se tuo, olisikohan se tuo, ei se tuo, tuo on tuhkalaatikko tuolla alla. Joo. Niin on. Sitten on tuommoinen laatikko. Mitähän tämmöinen laatikko sisältää? Tää on ollut puulaatikko. Niin on. Halkoja tuohon säilytty. No mikäs se tämä toinen? En tiedä. Olisiko siinä pidetty vaikka syttötuohja? Mahdollisesti. Huhhuh. Ai ai. No niin, me olemme nähneet tämä yläkerran kokonaisuudessa. Ja. Lähdetäänpä katsoa, mitä siellä kellarissa näkyy. Mikäs tuossa kammarissa? Täällä on muuten jotakin. Näitä hellan renkaita. Useampaankin hellaa. Pelkkää paperia ei ollut julista. Jotain maalausvehkeitä ja sitten noita komeita ikkunankarmeja. Tuossakin on tuota, ne on varmaan käsitöinä tehty nuo kaikki, että ja tuskin on millään koneella silloin aikoinaan niitä tehnyt. Joo. No niin. Jaha. Täällä ei muuten. Täällä ei muuten ihan iso, turhaan isoja overreikiä ole. Tapa panna huppu päähän, ettei oikein mönkiä sit hyppele niskaan. Tai saati. Huhhuh, hiki kaatuu päästä koko ajan. Mitäs täällä? No joo. Täällä on muuten puutavaravarasto. Mitä tämä? Tää on ponttilankku. Niinkö? Ei oo kuin jotakin terassitavaraa. Listoja. Tuolla on mitä lienee ja tässä on ihan normilauta. Niin on. Kauankohan nuokkiliet täällä ollut? Ja hyvin tuulitus pelaa, kun ei ole yhtään hometta puutavarassa. Aika viilihän täällä onneksi. Lattia näkyy routinu aika makiasti. Joo. Mikäpä se siinä? Mikä täällä? Tynnyri. Mutta ei tässä tilassa oikein mitään muuta kuin tuo tynnyri. Mikähän tämänkin tarkoitus on? Olisiko ollut jotakin vanhaa polttoainetta tai jotakin?
Jaha, täällä on ollut joku sessio menossa, kun on yritetty itseänsä säikytellä. On kuule kynttilää tuohustettu ja pentagrammia pirelty seiniin. Mulla voisi olla vaikka oma mielipide tuommoisesta hommasta, mutta että jokainen omalla tavallaan. Komia ikkunankarmi. Onpa mahdottoman hieno. Niin on. Tuo on päässyt vähän mustuun, mutta tuohon saattaisi olla tuokin vielä korjauskelemaan. Yritäpä tehdä tuommoinen. Siinä kuule, entisajan puuseppa on käyttänyt tunnin jos toisenkin, että se on saanut tuon tehty. Täytyy hattua nostaa sen ajan rakennusmiehille tai noille puusepille, että ne on saanut noin upeaa aikaiseksi. Ja käytännössä monestikin niin etupäässä käsityökalulla. Mennäänpä seuraavaksi tänne. Täälläkin on lasimurskaa lattioilla. Jaa, olisiko täällä ollut joku puuvarasto sitten? Käympä velikassa ensin tuolla perällä. Joo. No tavallaan. Tää on ollut halkovarasto varmaan alun perin, kun on tuommoinen roskakasa laastu tuohon. Ja sitten joku on säilynyt tänne vähän puutavaraa. Lautaa on melkoiset kasat. Erikoiset nuo tolpat tuossa, että ne kapenee ylöspäin. Ja sama homma tuolla. Joo. Tuo on kyllä niin. Onkohan nämä jotakin semmoista, mitä on ollut tällä varastoituna jostakin sieltä tämän paikan alkuajolta ja ne on kerätty vaan tuohon sitten säilyyn. Hyvin paljon mahdollista. Vaikka täällä on niinku kellarin lämpötila, täällä kella, niin siitä huolimatta niin rillit meinaa huurtua, kun on niin äijällä kuuma. Mitä täällä on hiiltä? Nyt ei puutu enää kuin rilli ja makkara. Vaikka jos tuo on sitä vanhan kanssa hautahiiltä, mitä koksia vai miksi ne sitä sanoo, niin se on kyllä semmoista tavaraa, että sillä kun yrität rillata, niin palaa sekä rilli että makkara. Täällä on ollut pottukellari. Kyllä. Tämä on vähän kärsineen näköinen jo. Tämä osasto. Ja niin se on täälläkin. Mikä täällä? Täällä on niinku sänky. No on se limäki. On melko ruosteisen näköinen juttu. Olisi niin kuin se kuollut majoittuneena täällä. Aika erikoista. Kuka tämmössä nukkuu? Tai mistäs miettii? Voi joku nukkuakin. Hyvin tarkeni, koko ukko höyryä. Katoppa kun vanha Rautian mainos. Tuo täytyy olla jostakin 60-70-luvulta. Hei, sanoo tyttö mainoksessa. Joo. Kyllä. Hyi olkoon, kun mulla tarkenee hyvin vaikka mukaan täällä ollaan. Täällä on muuten sitten oikeasti niin mätinyt näitä seiniä. Tuo se tekee, kun ilmakierrä, niin puutavara tekee, tai puutavarasta tulee valmista. Siinä on jollakin nuorella jäänyt polkemapyöriä ja kummisaappaat tuo. Ja pieni tuommoinen paistinpannu. Joo. Toinenkin hetekka. Tuo on tuossa vissiin vähän aikaa ollut, kun se on ruostunut poikki tuosta yhdestä kohtaa. Ja. Joku tuommoinen, ennen oli tuommoisia, niin mehupäälärinä käytettiin. Niin on. Leikki puhelin ja Nestlepurkin kansi. Tuohon kassaan minä en halua koskea, ettei se putua koko hylly alas.
on täällä rillihommiakin harrasteltu, kun on sytytysnestettä. Joo. Nyt mulla on käyty tässäkin. Ja tuota, hetkinen. Tämä on kyllä vähän semmoinen homma, että käytiinkö me koko talo nyt läpi? Ai, löin pääni, eli kovimpaan kohtaan sattuu. Vai miten se yksi aikoinaan sanoi, että se on siitä kohti lujiin koko lauttaan, johon. Joo. Hyi olkoon, kun mulla on kuuma. Olen vielä maininnut aikaisemminkin, että mulla on kuuma. Uskotteko te, että mulla on kuuma? Hyi olkoon. Ja nyt pitäisi mennä tuonne ulos ja siellä sitä vasta tarkeneekin. Mutta ei kai siinä sen kummempia. Nyt me olemme nähneet tämmöisen pirtin ja tosiaan ollaan täällä Varjekan saaressa sitten tuota niin ihmettelemässä. Niin. Menkää katsoa Wikipediasta tarkempia tietoja tästä itse saaresta. Ja tuota niin. Sen historiasta siellä on aika mukavastikin kaikenlaista. Ei nyt oikeastaan, kun me onnistuin jättämään tuolla tulomatkalla kaikki sepustukseni tuonne automobiiliin, niin. Tämän tarkempia tässä enää muista, mitä minä kaikkea siellä lappuun kirjoittelin, mutta että se, että historiaa tällä paikalla tosiaan on ja sitä löytyy sieltä, me paan linkin sinne videon selityksiin ja tuota sitä rataa, niin minä en tuosta enää tuosta takaisin tulomatkasta ota videoa. Se oli tuota tänne tulomatkakin niin ihan tarpeeksi lähetystä ja huohotusta, että joka ilman kuvaa kuuntelee tätä videoa, niin saa ihan väärän käsityksen, että mitä se sälli puuha. Mutta tuota niin. Ei kai siinä niin. Tämmönen tarina tällä kertaa. Seuraavaksi sitten keksitään jotakin mahdollisesti ihan muuta. Ja me uskoisin, että syksyllä talven päälle tulee jotakin sitten todella erilaista muuta. Katellaan niitä sitten, kun semmosia saadaan aikaiseksi. Mutta että pidetään nyt jännityksessä senkin osalta. Jees. Ei mitään, niin kiitoksia kaikille, jotka jaksoi tämän videon katsoa. Ja tilakkahan kanavaa ja pistäkää yläpeukkua ja alapeukkua, jos siltä tuntuu, että ei ollut kyllä sen arvoinen, että yläpeukkua passaa antaa. Ja tuota, mullehän me siitä suutu, että edelleenkin tämä homma todennäköisesti näillä näkymin jatkuu, vaikka pistä sitten kumpaa peukkua vaan. Ja tuota niin. Olemmepa taas tässä raatissa sitten seuraavassa jaksossa. No niin, ei mitään, niin palataan raatiin. No niin, hep hep.